Moi ja tervetuloa Villametsään. Nyt on kauhean vähän täällä porukkaa tällä kertaa, että täällä on vaan minä, Lotta, ihan itsekseni. Meillä noiden muiden villametsäläisten kanssa meni nämä loppuvuoden aikataulut sillä tavalla, että mä en siis pääse heidän kanssa kuvaamaan ollenkaan enää tänä vuonna. Ja mä ajattelin, että mä voisin kuvata teille ihan tämmöisen oman jakson, mikäli tästä nyt vielä joskus tulee jotain tästä kuvaamisesta. Tää on ehkä 4. tai 5. otto ja katsotaan, että miten tässä käy, mutta no joo, minäpä sitten leikkailen runsaalla kädellä, jos tulee paljon hölmöjä juttuja, mutta joo. Oli miten oli. Tänään on, mikäs päivä tänään? On 5. marraskuuta ja viikonpäivä on sunnuntai ja täällä varsinaisessa Suomessa on aika tämmönen perus harmaa marraskuinen sää. Syksy on mennyt ihan hirveän äkkiä, ihan tosi vauhdikkaasti ja mä ajattelin, että kyllä mä nyt haluan tehdä teille tämmösen, vaikka tää nyt sitten onkin ehkä vähän lyhyempi tää jakso, mutta oli miten hyvänsä, niin tervetuloa ja toivottavasti viihdytte. Mä ajattelin mennä vähän silleen samalla kaavalla, mitä me normaalistikin Villametsässä mennään, eli katsellaan vähän valmistuneita ja keskeneräisiä ja pikkusen suunnitelmia ja sen sellaisia. Mulla ei nyt ihan kaikkea mun valmistuneita oo tässä, koska esimerkiksi semmonen biblioteekkapaita, jonka neulasin siis tonne Iloon, Lankokauppa Iloon mallikappaleeksi, niin on sen jo niin kuin muutama viikko sitten niin vienyt Iloon, joten sitä ei enää ole tässä näytillä, mutta mä laitan teille kuvan siitä. Mä neuloin sen tosta, ohjehan on siis Jenna Kostetin eli Ihti Riekkonitsin ja se on siis Turun kaupunginkirjaston, oliko nyt 120-vuotis vai mikä olikaan tämä luku, tarkennan sen tähän jos mä olin väärässä. Kuitenkin synttäripaita Turun kaupunginkirjastolle. Ja kuviot, jotka siinä paidassa on, niin on löytynyt sieltä. Ne on siellä nähtävillä jossakin. En tiedä, onko jossain kivijalassa, mutta siellä vanhan kirjaston jossakin rakenteissa. Ja se oli tosi kiva paita neuloa. Mä neuloin sen Aaran aatoksesta. Ja ne oli, mä en tiedä itse asiassa, että mitkä niiden värien nimet on. Mutta mä ymmärsin niin, että se olisi joku valmis tavallaan setti, mikä oli värjätty tätä biblioteekkapaitaa varten ja silmällä pitäen. Eli mulla oli siinä semmonen ruusehtava, punertavahko ja sitten siinä oli vähän semmonen ehkä pikkusen harmaaseen taittava semmonen vaalea. Joo, paita oli ihan hirmuisen kiva neuloa ja tuli äkkiä. Ja oli tämmöiselle vähemmän kirjoneuletta neuloneelle niin tosi hyvä tämmönen muistin palautteluneule. Että tää oli nyt mun toinen kirjoneulepaita ja en mä nyt oikein kauheasti muutenkaan mitään muutakaan siis kirjoneuleasiaa oo silleen neulonut, että ne on ollut aika vähissä. Joo, mutta suunnitelmissa on kyllä sitten neuloa lisää kirjoneuleita, siitä myöhemmin sitten. Ja joo. Eli biblioteekkaa mulla ei oo enää tässä näyttää teille, mutta minäpäs laitan tähän siitä kuvan. Noi, tervetuloa takaisin. Siinä oli biblioteekka. No, muita valmistuneita neuleita, mitä täällä on. Mulla on myös sitten toinen neule, josta
mulla ei ole tässä nyt näyttää enää. Se on saajalleen mennyt, ja mutta mä laitan siitä kuvan, eli on ihan tämmöiset johon muutaman kerran täällä nähdyt temposukat, jotka on Jonna Jolkkin suunnitellut ja on ihan minun luottoneuleeni tai luotto-ohjeeni. Ja oon tehnyt niitä varmaan yli 50 paria jo tässä vuosien mittaan. Se on tosi kiva neule, eli varpaista varten sukat. On varioinut niitä niin monella eri tavalla, että en edes muista, ja kaikki ei mulla ole edes niin kuin, en ole merkinnyt ylös Ravelryin eikä mulla ole välttämättä kaikista edes kuvia. Niin mutta joo, mä laitan. Eli neuleystäväni Laura kertoi, että hän oli yrittänyt itselleen siis tehdä niistä tästä Aaran Intosta sukkia. Ja hän ei ollut saanut kerta kaikkiaan sitä neuletiheyttä semmoiseksi, että aina vaan pienempään puikkoon olisi pitänyt alkaa mennä. No mä sitten lupasin, että mä teen ne sukat hänelle. Ja joo, hyvät tuli ja oli oikein mieleiset vastaanottajankin mielestä, niin minäkin olen tyytyväinen, mutta mä laitan tähän niistä nyt kuvan. Langan värin nimeä en tiedä, mutta se on siis Aaran Intoa. Ja tässä on kuva niistä sukista. Noin. Sitten mitäs muuta valmistuneita mulla on täällä? Mulla on täällä, mä kävin tuossa lokakuun puolivälissä kävin Kuopiossa ja sitten tietysti käytin tilaisuuden hyväkseni ja sitten hankin sillä reissulla, kävin sitten Pompomissa siis ja hankin sieltä sitten pikkusen kaikennäköisiä lankoja. Ja tietysti, koska voin, eikä se nyt joka päivä rampata Kuopiossa hyvänä aika täältä asti, niin yhden neuleen on jo saanut valmiiksi niistä langoista. Ja tää on nyt vähän hassun näköinen tässä, kun tää ei ole päässä, enkä aio pilata lettiä niin laittamalla pipoa nyt päähän, koska olemme sisätiloissa. Mutta tämmönen Maria Kostamovaaran suunnittelema väyläpipo. Ja tässä on Kässäkerho Pompomin omaa junolankaa. Ja muistaakseni tää oli jotakin kierrätysvillaa ehkä. Tässä oli, joo, tää on 100% kierrätettyjä kuituja. Ja tässä on niin, että 95% on vähintään on kierrätettyä kuitua tai villaa ja 5% on sitten muita kuituja. En tiedä mitä ne ovat, mutta tämän värin nimi on Harvest Moons ja tää on ihan tosi kiva. Tää ei pistellä yhtään, mäkin on silleen aika herkkis ainakin tuolta otsalta. Että ei kutita yhtään ja on tosi kiva. Täältä puuttuu vielä tupsu, mutta mun äiti on luvannut sen mulle tehdä. Tää on kyllä vitsikästä, että kun ihmisellä on oikeasti niin kuin sama pää kesät talvet. Että tuossa pipoa esitellessäni muistin, että ostin kyllä enemmänkin lankaa sieltä Pompomista kuin pelkästään sen yhden kerran sitä junolankaa. Ja sitten tajusin, että voisin tietysti etsiä tähän jostain, että näyttää, että mitä on hankkinut. Ja sitten tajusin, että en muista, että mihin on jemmannut. No, nyt löysin kyllä, mutta aika kauan jouduin hakemaan erinäisistä paikoista, että kun on pikkusen hajasijoitettu tätä stashia tänne ympäri kämppää, niin oli aika lukuisia paikkoja sitä etsiä. No, löytyi, se on pääasia, koska mä olisin alkanut jo miettimään omaa mielenterveyttäni, että mihin mä oon ne jemmannut, tai onko ne jäänyt jonnekin. No, anyways, nyt niihin muihin valmistuneisiin, eli mä jotain näistä taisinkin viimeksi kun kuvattiin, niin taisin näyttääkin, tai oli varmasti niinku keskeneräinen joku näistä.
Ehkä, en ole nyt ihan varma. Mutta mä oon neulonut näitä ystävämme Elina, joka on myös värijäri Taivaanranta Janssin takana, niin hän oli tehnyt tämmöisen vuosikymmen raitapallosetin, miksi sitä sanotaan, no joka tapauksessa. Ja siellä oli värit 60-luku, 70-luku, 80-luku ja 90-luku. No mä sitten hommasin niistä sen 70-luvun ja sitten mä sain vielä sellaisia värivirheellisiä. Itse en ole siis huomannut niissä mitään vikaa tai virhettä. Niin sain 80-luvun ja 90-luvun pallot Elinalta sitten. Ne on nyt valmistunut niistä sukat ja ne on kyllä siis, niistä tuli tosi ihanat. Ja nyt mun täytyy tarkistaa, että joo, mä tein ne mä oon tässä aikaisemminkin näyttänyt, mä oon neulonut, mä testasin joskus ehkä kevät-talvella semmoset kuismasukat, jotka on tuon lankakauppa Nurjan Eveliinan suunnittelemat. Olen jonkun verran neulonut niitä sitten jälkikäteenkin ja otin nyt sitten näihin vuosikymmensukkiin sen ohjeen, koska mulla oli vähän hankaluuksia sen kantapään kanssa, kun mä en halunnut tehdä jälkijättöistä kantapäätä ihan siitä syystä, että se ei hirveän hyvin sovi mun jalkaan. Ja sit mun olisi pitänyt tehdä sinne jotain enemmän kerroksia ennen kuin alkaa tavallaan kaventaa sieltä niitä silmukoit pois ja muuta, niin sitten päätin, että päättelen sitten vähän enemmän niitä lankoja ja teen siihen vaan sitten jollain jämälangalla kantapään erikseen ja sitten tavallaan se raidotus saa siitä jatkuu. Eikä se pahasti kyllä häiriintynytkään, että vaikka tein ihan tommosen tavallisen ranskalaisen kantapään. Mun mielestä jokaisesta sukkaparista tuli tosi kiva ja ootan, että saan nää käyttöön. Oon nyt vähän säästellyt vielä, että ennen kuin näytän, niin sitten ainakaan silloin en vielä ota sitten niitä jalkaa. Mutta jos mennään aikajärjestyksessä, niin tässä on tämä 70-luku. Ja oon tehnyt näihin vielä jopa niinku eriväriset kantapäät, koska mä en täsmäyttänyt tätä raidotusta, niin niistä mä ajattelin, että mä teen eri värillä, et ei se haittaa. Ja täällä on toisessa sukassa on oranssilla ja sitten toisessa sukassa on vihreällä. Ja mä luulen, että tää ehkä oli joku semmonen mini, mikä on jopa Elinan värjäämä. Mutta tästä mä en kyllä muista yhtään, että minkä värjärin lanka se on. Mulla noita pyörii tuolla laatikoissa ihan ilman mitään vyötteitä tai en mä oo niitä mihinkään merkannut, että mitä lankoja ne on. Kunhan ne on nyt suurin piirtein fingering vahvuisia, niin tai sama vahvuisia mitä se lanka muuten on. Niin. Joo, mutta siinä on tosiaan 70-luvun sukat. Mä oon tosi tyytyväinen, mä tykkään ihan hirveästi näistä väreistä. On tosi kauniit värit. Sitten on vuorossa 80-luku. Ja tässä on ihan samalla värillä noi kantapäät tehty. Ja sitten tein vielä tänne tämän kärjen, eli varpaat, niin tein tuolla turkoosilla. Musta tää on tosi ihana. Mutta mulle niinku nämä värit tuo ihan selkeästi semmosen 80- ja 90-luvun taitteen mieleen. Musta tää ei ole ehkä ihan silleen niinku pelkästään 80-lukua, että mun mielestä tää on just se vuosikymmenten vaihde. Mutta tosi kiva. Sitten oli 90-luku ja tässäkin on sillä lailla, että ja Marion kanssa oltiin tästä ainakin samaa mieltä, että tämä on meidän molempien mielestä sellainen 90- ja 2000-lukujen vaihde ja Mario laittokin sitten jonkun kuvan jostain Frendeistä ehkä, jos oli Rachelilla oli joku pusero ehkä, missä oli just näitä värejä, niin tavallaan, että siitä tulee mieleen se niin kuin vuosituhannen vaihde. Ja kyllä siis nämä on niin jotenkin herkullisen väriset, että tosi ihanat.
Kiitos paljon Elina, että sä värjäilet meille näitä kaikkia ihania lankoja ja värejä ja kaikkea. Nämä on ainakin mulle tuonut ihan niin kuin tosi paljon iloa tähän syksyyn, kun mä oon näitä täällä neuloskellut menemään. Tosi tyytyväinen. Sitten tähän väliin sellainen, että yleensä en kerro mitä on juomisia, koska on niin paljon muutakin kaikkien muiden ihmisten kanssa sanottavaa, mutta tänään on taikakuppi, Iittalan taikakuppi, Arabia Iittala, mitä hän on? Iittala, kyllä. Ja täällä mulla on pukkan tämmönen yrttihauduke, jossa on piparminttua ja lakritsijuurta. Tää on tosi hyvää. Noin, mitäs muuta? Mulla ei nyt taas muuta valmistunutta sit. Ei kun onpas, yhdet sukat on vielä. Mä otin tähän nyt vaan, koska jostain syystä mulla on vaan siis yksi sukkablokki koossa 37. Ja en tiedä missä toinen on, mutta ei se mitään. Nyt mä näytän teille siis vaan toisen sukan. Mä neulasin mun kummipojalle joululahjaksi sukat. Niin tää on myöskin sillä Lankakauppa-Nurjan Evelinan Kuisma-ohjeella. Ja koko on 37 ja tässä on, mun täytyy tarkistaa, että mikä tää lanka olikaan. Joo, tää oli siis tosiaan Lankakauppa-Nurjan raitapallo. Mä oon ostanut tän joskus, oisko sit nyt pari vuotta aikaa, kun tuo Nurja piti pop-up-kauppaa tuolla, tai pop-up-päivää siis Ilossa, niin ostin silloin sitten tämmösen raitapallon ja sit ostin semmosen, missä oli turkoosia, ja siitä on itse asiassa jo tehnyt sukat joskus silloin aika pian sen jälkeen, kun oli se pop-up. Ja mun tuli näistä väreistä mieleen siis, että tää on niinku selkeästi mun mielestä joku jalkapallojoukkueen värit, ja sitten mies miettii, että oisko AS Rooma, mutta jos on jalkapalloseurojen värien tuntijoita siellä, niin kertokaa, että oisko tietysti tää kantapää ja sitten tää nilkkaresori täällä ei nyt luonnollisesti kuulu siihen, mutta mun mielestä tää olisi noin niinku aika lähellä, mutta mitä sanoo tiukat tuntijat näistä, että hyväksytäänkö värit. Joo. Tästä luonnollisesti on myös olemassa toinen sukka, mutta sitä nyt en ottanut tähän. Ja nyt otin tämän pingottimen tähän, koska mä en ole siis ehtinyt vielä pingottamaan näitä, viimeistelemään, että toinen sukka on jopa siis vielä päättelemättä. Sain nämä keskiviikkona valmiiksi, niin. Sen takia oli nyt vähän eri muodossa tuo sukka kuin nuo muut. Sitten onkin kaikki mun valmistuneet onkin nyt sit esitelty. Sitten mulla on tollasia parit keskeneräiset neuleet, mitä mulla on nyt just meneillään. Mä teen aina joka vuosi mun kummipojalle ja hänen siskolleen, niin mä teen heille aina sellaiset. Tää on vähän ehkä tylsä juttu ja ehkä eniten ehkä heidän mielestä, mutta mä ajattelin, että musta se on hirveän semmonen hauska ja ehkä siitä joskus sitten niin kun he on isompia, niin siitä ehkä tulee sitten sellainen juttu. Niin teen heille sellaiset samantyyppiset joulupussit aina. Ja joulupussin idea juontaa juurensa aikaan, jolloin minä olin lapsi. Ja aina joululoman alkaessa, niin ala-asteella ollessa, niin saatiin mielestäni se saatiin aina niin kuin joulujuhlailtana. Ja sitten seuraavana päivänä käytiin hakemaan todistukset. Mutta silloin joulujuhlan jälkeisenä tai joulujuhlailtana saatiin sitten aina omalta opettajalta sellaiset joulupussit. Ne oli aina joku punainen paperipussi. Siinä saattoi olla joko joulupukin tai joulumuorin kuva. Ja siellä oli sisällä siellä oli yleensä joku omena tai mandariini, mutta joku hedelmä. Ja sitten oli rusina-aski, sellainen pikkunen, ei kauhean iso. Ja sitten oli Julia-konvehti, 1 kappale. Ja yleensä joku
tarra tai kiiltokuva tai joku tällainen. Nyt puhutaan siis 90-luvusta, että niin on jotenkin sitten omaksunut tämän hirveän hyvin tämän joulupussiasian ja on halunnut tehdä sitten kummipojalleni ja hänen sisarelleen, niin tykkään sitten aina tehdä sellaiset joulupussit joululahjaksi. Ja mun joulupussissa on vähän tätä minun lapsuuden joulupussia mukaillen, niin no hedelmää en laita sinne, koska mä saatan toimittaa se jo joulukuun alussa tai marraskuun lopulla, riippuen vähän miten aikataulut menee yksin. Niin hedelmää en siis laita, mutta mä laitan sinne aina just semmoset rusina-askit. Ja sitten mä laitan villasukkaparin kummallekin, tietenkin, samanlaiset pussit. Ja sitten vähän on antanut periksi tässä Julia-konvehtien määrässä, eli en laita yhtä, vaan laitan sellaiseen Ikean pieneen minikiripussiin, niin laitan sen verran, kun sinne mahtuu, ja yleensä se on semmonen, kun kaupassa myydään niitä semmosia konvehtirasioita, missä on just sitten vaikka niitä Fazerin sinisiä tai Julia-konvehteja tai niitä, niin yleensä se menee aika hyvin puolet ja puolet. Niin sen verran on sitten laittanut niitä sinne pussiin ja tosiaan sitten no vähän riippuen, että joskus on ostanut sinne kummallekin S-arvan tai kasinoarvan tai vähän riippuu, mutta joku tommonen pieni juttu ja sitten silloin kun lapset oli vielä pienempiä, niin mun mies sorvasi heille sinne sellaiset puiset nuo hyrrät. Niin, mutta no ei, nyt ei lapset ole enää niin pieniä, et en tiedä olisiko niille käyttöä, mutta ehkä tänä vuonna taas tulee joku raaputusarpa sinne ja sellaista. Mutta se on mulle semmonen monen vuoden takaa perinne, että mä teen aina ne samanlaiset pussit ja sisältö ehkä vähän vaihtelee, mutta pysyy kyllä pääosin samana. Joo, niin tossa nyt aikaisemmin näytinkin nuo mun kummipojan sukat, mitkä onkin jo valmiit, mutta sitten hänen sisarensa on muutaman vuoden vanhempi häntä. Niin on nyt sitten, hän tykkää hirveästi pinkistä. Ja mä oon nyt sitten samalla neuleohjeella mennään kuin kummipojankin sukissa, eli kuismalla. Ja mulla on tässä taas niin kuin resori ja sitten kantapää tulee eri langalla. Tää on joku Aaran, joku Mini. Ja no tästä ei nyt ihan hirveästi vielä ole jälkipolville kerrottavaa, että mikä väri tää on, mutta olen käyttänyt myös tähän niin tämmöstä valmista raitapalloa, itsestään väriä raidottuvaa, ei värjäytyvää vaan raidottuvaa. Ja tää on Rouva Silmusolmun raitapallo ja tää väri on tripla. Siitä aikaisemmasta Nurjan raitapallosta en muista, että mikä väri se oli, mutta tää on tripla ja tää on Rouva Silmusolmu. Mä koitan katsoa vähän noita muistiinpanoja, mitä täällä on. Joo, ja kuisma oli tää ohje, eli sukat ylhäältä alas ja ihan sen takia valkkasin nyt tän ylhäältä alas kuismaohjeen, että mun on helpompi sitten saada se kantapää sinne istuvaksi ja silleen nätiksi. Ja nämäkin tästä aikanaan sitten valmistuu. Sitten tää on siis aivan alkutekijöissä, mutta on siis neulonut lupasin tehdä taas yhden mallikappaleen ja huivin tuonne Lankakauppa Iloon, joka on siis minun lähilankakauppani ja luottokauppani, joka on varmaan tullut kaikille varmaan jo selväksi, että siellä tykkään käydä. Ja mulla on tässä tämmönen, mun täytyy tarkistaa nimi, Sophie Shawl, Petitenitin ohje, ja mä ymmärsin, että tästä on olemassa joku pienempi huivi, se oli ehkä se scarf, ja se on ollut hirmu suosittu. Mä en tiedä miten paljon tätä nyt sitten on ihmiset neulonut, mutta mulla on tosiaan tää Sophie Shawl, ja tästä ei nyt hirveästi myöskään ole vielä kerrottavaa, että tää on tosi pikkunen alkutekijöis vielä, pari kerrosta tehnyt. Ja mulla on tässä lankana
Isagerin Jensseen. Ja mä koitin kovasti hakea, että mikähän väri tää oli, mutta siis mä oon onnistunut jo hävittämään ne vyötteet jonnekin. Et mutta tää on joku tämmönen niinku vaalea farkun sininen tai tämmönen. Olisiko tää peräti ollut joku denim? En mä ole ihan varma, että oliko sellaista väriä siinä. Mut kuitenkin Sophie Scholl täältä sitten lähtee tulemaan, kunhan saan siihen malliin, että ehdin sitä alkaa, että saan pääteltyä tuolta ton toisen sukan ja muuta, että pääsen sen pariin, mutta joo, ihan kiva. On kyllä ihan mielelläni neulon tuota, että voi olla, että joskus sitten innostuu itsellekin tekemään. No, mulla on parit neulesuunnitelmat on tässä jo olemassa, että tulevaisuudelle. No ei mennä nyt kauhean pitkälle tulevaisuuteen, että mä neuloin tossa kevättalvella mun äidille semmosen tosi kivan palmikkopipon. Ja se oli, mun täytyy tarkistaa nyt, mallin nimi on The Kashi Beanie. Löytyy Ravelrystä ohje ja suunnittelija on Heidi Kajaan. Ja neuloin sen äidille joskus kevättalvella ja siitä tuli ihan hirmuisen kiva. Ja nyt olin tuossa eilen vanhempieni luona lauantaipäivää, pyhänpäivää viettämässä, niin jostain syystä nappasin päähäni koiralenkille lähtiessä niin sen äidin pipon, jonka olin tehnyt, ja totesin, että tämähän onkin muuten ihan siis pirskatin kiva pipo. Et nyt on kyllä sellainen juttu, että mun täytyy myös tehdä tää itselleni. Ja äidille tein sen semmosessa vaaleassa värissä. Se oli semmonen peike tai joku semmonen vaalea, mut hirveän kiva. Semmonen lämmin vaalea koveri. Ja löysin tuolta laatikostoistani löysin ihan siihen mätsäävän langan. Samoilla metreilläkin jopa. Mä en muista, että mistähän langasta mä sen neuloin, mutta ostin siis Nennun-lankakaupasta, hankittiin hänelle siihen langat. No itseltäni löysin tämmöstä Lanagatton Maxisoftia. Oon tän ostanut siis Ilosta ja mä en nyt tiedä, että miten tää väri näkyy, mutta tää on tämmönen ehkä pikkusen niin kuin siniseen taittava vihreä. Ehkä semmonen pullon vihreä. Hirveän kiva väri. Joo, siis tässä on pikkusen enemmän metrejä. Tässä on ehkä 15 metriä enemmän, mitä siinä ohjeen esimerkkilangassa, suosituslangassa, joka on siis Dropspeak Merino. Niin tässä on 15 metriä enemmän. Ja se onnistuu ainakin se äidin pipo tosi hyvin, niin kyllä minä haluan tästä myös pipon itselleni. Niin katsotaan. Mulla on tämä otsis, joka mulla aina vähän tuottaa sellaisia pieniä hankaluuksia, että miten ne pipot aina sitten istuu päähän. Tai kyllähän ne pipot tietysti istuu, mutta sitten on aina ihan semmonen hölmöolo. Joo, mutta se on mulla suunnitelmissa, että sen aion tässä sitten jossain kohtaa tehdä. Ja tässä pipossa oli se, että ensimmäistä kertaa kokeilin tosi onnistuneesti jopa sitä italialaista aloitusta, joka on siis se tubular, jos se nyt kauheasti on väärässä, niin italialainen aloitus ja tubular cast on sama asia. Niin tosi onnistuneesti kokeilin sitä siihen aloitukseen, resoriin, ja siitä tuli ihan hirmu hyvä ja aion nyt sitten jatkossakin sillä mennä tässä omassa pipossani, että katsotaan onnistuuko yhtä hyvin. Sitten mulla on tulossa en ole vielä saanut lankoja, mutta hankinnassa tulossa ovat. Mun isä haluaa tai ilmaisi halunsa tuommoiseen islantilaistyyppiseen karroke-kirjoneulepaitaan ja
katteltiin tässä sitten yhdessä malleja ja lankoja ja kaikkia, että mikä sitten olisi miellyttävä hänen mielestä. Ja sitten päädyttiin tämmöiseen The Petit Knitter suunnittelijan tukupaitaan. Ja mä voin laittaa tähän kuvan siitä. Elikkä tää on nyt aika, tää mallikuvan paita on aika tommonen kropattu ja tommonen niin kun, ja tietysti ehkä vähän hämäävä, koska ihminen, jonka päällä tuo paita on, niin on naisoletettu. Mutta siitä löytyy myös ihan, se on aivan unisex-malli ja siellä on kyllä niin kun laskettu mitat ja langan menekit niin kuin pidempään paitaan tai eri helman mitalle. Niin varmaan tässä loppuvuodesta sitten saan siihen langat, että Aaran Aatosta siihen on nyt esitetty tilaus ja varmasti sitten Tampereen messujen jälkeen niitä sieltä rupeaa sitten tippumaan, että mikään kiire ei ollut näiden kanssa ja sieltä ne sitten tulee, kun tytöt ehtii vaan värjätä, kun messukiireet helpottaa. Joo, on tosi innoissani. Katsotaan, osaanko tehdä tai tuleeko hyvä. Tällä 2 paidan kirjoneolle kokemuksella niin voi olla, että on aika semmonen jännittävähkö. Mutta ei se mitään. Niin niistä selvii, kun neuloo vaan. Joo. Mulla ei nyt sen isompia suunnitelmia tässä ole, mutta jotain kuitenkin. Sitten mä voisin vilauttaa vähän noita hankintoja, että mitä on tässä välillä hankkinut. Ja ainahan mä sanon, että ei yhtään enää ei lisää lankaa, että niin, mulla on niin paljon lankaa ja aina mä epäonnistun tässä. Mutta ei se mitään, ei se ole niin vaarallista. Mä voisin aloittaa niillä langoilla, jotka hankin lisäksi sitten sieltä Kuopion Kässäkerho Pompomin kaupasta. Kun tosta siis toi pipo on jo neulottu, mutta ostin siis sitten tätä samaa väriä tästä Junosta niin toisenkin kerran. Ja sitten tää on nyt sitä Junoa myös, mutta mulla ei ole tähän enää sitä vyötettä. Mutta tää on tämmönen rusehtavan punertava. Toivottavasti nyt näkyy oikein. Mä en nyt muista, että mikä väri tää oli tää toinen, mutta ajattelin, että joku pipo näistä nyt voisi olla kyllä ihan mukava, että mulla oli ajatus semmosesta kirjoneelle piposta, mutta mä en muista enää sen mallin nimeä. Mulla on se tuolla ylhäällä kyllä, mutta voin laittaa sen sitten tähän sen mallin nimen, mutta katsotaan. Voi olla, että suunnitelmakin vaihtuu vielä, mutta joo, tarkentuu sitten myöhemmin. Sitten näiden junojen lisäksi ostin Liinulta tämmöstä Holstgarnin Highland sukkalankaa. Ja mikäs tää oli tää väri, onko se Turf? Onko tää oikeesti tän niminen tää lanka? Ehkä. No niin, tätä on kuitenkin 100 grammaa minulla ja niin sukat minä tästä varmasti teen. Ja tässä on minusta kivat nämä värivaihtelut, niin varmaan ihan jotkut perussukat tai jollain hyvin pienellä kuviolla sitten teen, että näkyy. Tästä on kyllä ihan hirveän kivan tuntunen lanka ja niin ainakin kehuttiin, että hyvin on kestänyt sukissa, niin katsotaan miten menestyy minun käytössäni. Mutta ootan mielenkiinnolla, että millaiset tulee. Sitten mä tässä itse asiassa taisi olla viime viikonloppuna, kun napsautin tilauksen Ulrike by Ankin verkkokauppaan uutuusväristä. Ja sain sen sitten keskiviikkona.
Tää on merinosukka pohjassa. Tää on aivan upea tää väri. Ja tämä väri on nimeltään The Witch's Hour. Et ehkä saattaa olla pikkusen tähän Halloween-aikaan jotain liittyy. Mutta tää on ihana. Ja kyllä kai tästäkin sukat tulee. Joo. Siinä olisi oikeastaan niin kuin kaikki asia, mitä mulla nyt oli tähän tarjolla. Odotan mielenkiinnolla, että mitä loppuvuosi tuo tullessaan. Ja ootan tosi kovin, että näen että tai toivon, että muut ehtii kuvaamaan sitten yhdessä, että vaikka mä en nyt pääse mukaan, mutta toivottavasti Marjo ja Kari ja Elina ehtii sitten kuvailemaan yhdessä, että löytävät sopivan ajan. Mutta se jää nähtäväksi ja toivomme, että näin tapahtuu. Joo. Itse en pääse tuleville Tampereen messuille, mutta siellähän on taas kaikki ja kaikkea. Ja mä toivotan teille hauskaa, ketkä on menossa, niin hauskoja messuja. Ja toivotan teille kaikille ihanaa ja mukavaa loppuvuotta ja joulun aikaa. Normaalisti ja tapojeni vastaisesti nyt toivotan teille kaikille myös hyvää joulua ja loppuvuotta, koska mä en pääse sitä sitten enää myöhemmin toivottamaan. Mutta neulokaa paljon ja neulokaa kaikkia ihania neuleita ja toivottavasti nähdään taas pian. Moikka!